Täytyy kyllä sanoa, että olisi ollut ykkösiä. Tuo on todella raju. Joo. Kaveri oli aika hakaverkulla. Eikö me oteta yhden oluetta? Jotta kaljaa. Onko sinusta lonka? Pari. Limpparia vaan. No, mitä sulla on huomenna? Onko sulla mitään huomenna? Ei mulla huomenna ole mitään. No, kaksi. A-olut, joo. Kaksi A-olutta ja talonlonka. Ensi purasu. Pitäisikö mennä oikein pöytään niistä? Rantala tuli siihen, se ei huomannut järjestää sen. Rantala tuli, niin se järkisellä se kyllä auki. Mies Kari, onko sulla huomenna paha päivä? Virtanen, onko sulla mitään huomenna? Ei, on normipäivä. Eiks mä otan joku kunnon tumut sitten? Ilman. Kuusi allukolaa! Ei mä en yeah! Mitä siniä jotain? Kuusi allukolaa ja kaksi sintonikkiä. Jee! Yeah! Kreippiä! Sinikreippiä kolme! Jee! Yeah! Sitä on järjestä mun mielestä. Sairaa on tosiaan ei paljon. Jee! Ruttaa mun tönniskaffia! Hei! Älä ruppaa sitä nyt, sun on kallis maailma. Kepa! Kepa! Millainen päivä sulla on huomenna? Millainen päivä sulla on huomenna? Ihan normi päivä. Ei mitään. Kepa! Kepa! No niin, herra. Olis aika lähteä. Paikka on suljettu. Nyt jos. Kyllä. Voi hyvä aika. Ai. On kauhean enää. Mene jätsis kebabin kautta. Ai se. Yeah. Mene kebabiin. Mene kebabiin vaan. Onks sulla mitään huomenna? Onks sulla mitään huomenna? Ei mulla huomenna oo mitään. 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 Ei mulla huomenna oo. Onks sulla mitään huomenna? Onks sulla mitään huomenna? Normipäivä. Onks sulla mitään huomenna? Normal.